Hyvää iltaa. Siellähän sitä pikkumiehen kanssa ollut. Ei katsottu mitä postia. Tänään tuli ensimmäinen posti. Paniposti. Moi, täällä kirjoittaa 9 ja 17 vuotta. Oho. Eikö ollut nyt hyvä? Eikö ollut? Espoosta. Vaikka ei ole katsottu sun videota vielä pitkään, niin ne aina naurattu. PS, sun kalastusvideot on parhaita. Tuomosen ovat pyytäneet. Eikö se ollut, hyvä juttu? Eikö? Joo, semmonen siltä tuli. Terveisiä vaan Espoohon. Espoohon pojille. Riita laitetaan jo uunia tänä iltana vähän lämmitellä ja huomista varten sitten tänne lämmitellä vähän ja huomenna ruveta sitten lämmittämään kunnolla ja huomen illalla sitten paistella tuo kinkku. Kinkku pois. Näin nikkästi. Siellähän se on. Kinkkulaari. Siellä on sitten kylmäsavulohta. Tähän tullaan tietenkin joulupöyttä ja sitten tullaan kraaville. Jotakin minä rupean sitä tekemään jossain vaiheessa, niin tehdään videota niin itse tekemään. Pameela ei tule tänne. Pidepä pois. Ei tulla ketiä. No niin, portin toiselle puolelle. Pikkusen kikku on portti aki, niin joko otetaan tänne tulla kissan paskoja syömään. Kissojen hiekkalaatikko on tuolla. Niin, ruveta itse tekemään tuota kylmäsavulohta. Hommata jäämulta, mulla itse asiassa on mökillä jääkaappi siihen. Niin jääkaapin tarvii ja mitäs muuta siihen tarvii. Mutta joka tapauksessa, niin olen tutkinut vähän asioita. Ja Kalervohan se kasvattaa tätä tehdä E63EE, niin Keijo, niin tekee kasa itse, niin itse se on melkein paras nuo tehdä, niin ei ole lisätty mitään lisää on niitä soja paskoja, mitä noissa kaapa. Kylläpä näyttää, niin kaapa jutuissa niissä hirveästi lisää on niitä, se on muuta kuin paskoa tiedä. Näyttää, mutta en tiedä näyttäkö se kameran läpi kahtoi, niin kylläpä näyttää jännältä tuo valo. Mitenkä se tuon näköisenä heikko? Näyttää nämä värit, näyttää jotenkin tämä pokkari niin omituisesti. Joten se peläkkä tuossa entii. Tuolla se on muuten sitten se paras laite on tuo. Tuo ilmalämpöpumppu. Niin se nyt kun lämmittelee sitten leiviuunia, niin tuohan se sitten mukavasti levittää tällä sitä lämpöä eteenpäin ja näin poispäin. Katsotaanpa näettekö tuonnin valo. Joo, tuotakin niinku tuohonkin kun katsoi, niin samalla lailla niinku vilikuttaa niinku tuo se tai tuolla. En tiedä. Ihan sama. Saanalla laitoin tuossa äsken. Saana on tiellä tulossa. Vähän puita ja huomenna on sitten tuossa saanan pesu, pitää pestä saana tuossa, niin on sitten mukava joulusaana, puhas saana ja no niin. Nyt ollaan tiellä pihalla ja käymään tuosta puita hakemassa. Meillä jonkunlainen valo tässä. Valo on niin nähtävä. Tämä on nyt digikaverilla, mutta GoProhan minä aion tilata semmoisen lisää valoa. Ihan semmoisen, mikä on tarkoitettu GoProlle. Semmoinen LED-valo.
Niitäkin sovi Kiinasta. Yllätys. Tuostahan minun piti sanoa tuosta puhelimesta, että tuota, tää joku kyseen, niin siihen suopi suomen kiele. Tai itse asiassa, kun minä tuikkasin SIM-kortin paikalla, niin se suomen kieli on automaattisesti siinä. Että ei ole niinku ulkomaankielinen liittymä siinä, että sen sopisi mille kielelle haluaa. Ja tärkeä on varmaan se suomi ja sen suomi. Ja tuota, SIM-korttiakin siihen sop 2. Itse asiassa minä en tiedä, että tiedättekö joku, että minkä takia siihen, mitä kahdella SIM-kortilla tekee puhelimessa. Pystyykö sinne mukaan käyttämään kahta eri liittymätä, vai mikä sen tarkoitus on? Kahden simpaa, että pystyykö sinne niinku käyttämään vaikka saunalahan ja soneran liittymätä ja lennosta vaihtamaan. Joku semmonen, kun siinä on systeemi, mikä se. En niinku tajua. Minä en tiedä sitä. Siinä on kanssa joku tuommoinen tuore kanava. Karhuväin. Käykkihän kahtumassa. Ihanhan minä olen kahtunut karhuväinnä tuossa, niin ihan asiallisen oloinen kaveri. Kaveri, mutta tilloja ei ole hirveästi, niin pitää sitä karhuväinellekin suohan lisää tilloja. Ja tietenkin niin Mister Viiksitti 2000, niin sehän nyt on ehoton ja mitä voin suositella. Mahonkivene on kansa. Ja sitten otetaan siihen vielä niin Jussi Niskanenhan on tuota Iisalaamista. Ja Kippariblokki on kansa. Hyvä. Joo, siinä on editointipöydällä videot. Corel Video Studio X7 on mulla tuo editointiohjelma. Ja mitäs minun piti vielä sanoa? Kruuna lukkuu siellä ja tosiaan sitten niin Panthomi, sen kopteri, niin senhän minä olen myynyt. Itse asiassa minä myin sen yhdelle katsojalle. Niillekin rahoilla on ostettu kalastusvehkeitä. Mitäs muut? Menivät erittäin, niin kuin, voitko sen parempaan tarkoituksen laittaa kuin kalastukseen? No, sekin oli harrastus. Yksi harrastus myyttiin ja laitettiin toisen harrastuksen rahat, että ei siinä sen kummasempaa. Tomahan sillä kopterillakin semmoisellakin tullut lenneltyä, että, mutta ei ollut kyllä minun juttu sitten pitemmän päälle. Kyllä kalastuspäivä vuotoja, eli ihmiset hätäällä, kun sillä hättäällä sitä pilikkihommasta, niin pilikille mennään. Eihän me viime vuonnakin, niin sehän oli tammikuuta, kun sinne mänttiin vasta, niin kunhan minä tuohon lahukkaan lähden tuota pilikille ja tuota rekkipäivä koettiin, ja sitten kunhan se lähtee sitä rulloamaan, kunnolla jäätä tulloa, ja tuossa on tosiaan niin paljon virtaksi, että sinne nyt ei niin paljon voi mennä, että minä kuuntelen noita verkkomiehiä, paikallisia verkkomiehiä, että jos ne ei uskalla mennä jäälle, niin ensin kyllä menen minäkin. Että ne kuitenkin tuntuu sen järven, kun on ikänsä sillä verkkokalastanut, niin tuota, ootellaan. Kaikki aikanaan. Ja tosiaan arvonna, sitten ne arvonna, voitteelleni tänään postitin mikit ja spintupäin. No se spintupäin voitteella on Iisalaamista ihan läheltä, niin minua sitten ajattelin, että minä vien sen sille, mutta minä sitten postitin, kun kaapassa kävi niin paljon häslinkiä ja vaimo on kippeä vähän tuossa ja sillä on tissi tulehtunut. Ja miettikö, tissi tulehtunut. Joten niin se maito on jäänyt jummiin. Se saattaa olla, että minä joudun imemään sitä maitoa sieltä. Se vaava ei pysty sillä imurit, niin minun pitää imme ne maidot sieltä pois. Tissimaitoa, iltapalas, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.